Sotamies. Mikä teidän puseronne on repinyt? Ne on luodin reikiä, herra Eversti. Oletteko joutunut Piikkilanka esteeseen? Ne on luodin reikiä, herra Eversti. Mutta ne on. Kuinka te olette hengissä? Luodit osuivat vaatteisiin, eivät minuun. Teillä on rehellinen pärstä. Nimi? Keppilä Joose, sotamies, herra Eversti. Pataljoona ja komppania. Ensimmäinen pataljoona, toinen komppania, herra Eversti. Onnittelen itseäni siitä, että minulla on tuollaisia miehiä. Kiitän rohkeudesta ja kylmäverisyydestä, jota osoittaa se tapa, millä puhutte asiasta. Kiitän. Jatkakaa tähän tapaan edelleenkin. Saat loman ja kunniamerkin tai ylennyksen. Tai molemmat. Ja minä en saa mitään, vaikka se hullu ampuu mua. Millä sä sen selität? Sulla on ehjä takki. Kyllä täällä tuurista riippuu hengissä säilyminen ja kunnia yhtä lailla. Nyt mä en enää usko perkele kunniaankaan. Tää sota vie multa kaikki illuusiot.